Tervetuloa PlayStation 2 verkkoyhteyslevylle. Levy opastaa muodostamaan verkkoyhteyden 3 vaiheessa. Ensiksi käsitellään verkkosovittimen asentamista ja PlayStation 2 kytkentöjä. Seuraavaksi käydään läpi PlayStation 2 verkkoasetusten määrittäminen ja asetusten tallentaminen PlayStation 2 Memory Card muistikortille. Lopuksi siirrytään verkkoon ja Central Stationille, jossa voit rekisteröidä verkkosovittimesi ja valita itsellesi pelinimen, jota käytät verkkopeleissä. Tarvitset rekisteröintiin PlayStation 2 sarjanumeron ja mallinumeron, jotka löydät PlayStation 2-konsolin takapaneelista. Kirjoita ne muistiin ennen kuin asennat verkkosovittimen. Rekisteröinti ja pelinimen valinta ovat tärkeitä vaiheita, sillä ilman niitä et voi käyttää kaikkia verkkopelien tulossa olevia ominaisuuksia. Pidä tämä levy tallessa. Ilman sitä et pääse Central Stationille, etkä voi muuttaa verkkoasetuksia. Tervetuloa verkkosovittimen asennusvideoon. Tämä on yksinkertaistettu opastusvideo. Löydät tarkempia tietoja verkkosovittimen käyttöohjeesta. Tarkista ennen asentamista, että sinulla on välttämättömät tarvikkeet. PlayStation 2-konsoli, verkkosovitin, PlayStation 2 Memory Card muistikortti, jossa on vähintään 94 kilotavua tilaa verkkoasetustiedoston tallentamiseen, sekä ylimääräiset 20 kilotavua, jos haluat tallentaa verkkoyhteyslevyn asetukset. 1 tai 2 Ethernet-kaapelia käytössä olevien laitteistojen mukaan. Ulkoinen Ethernet-laite, kuten digisovitin, reititin tai ADSL-modeemi. Palvelusopimus laajakaistapalveluiden toimittajan kanssa. Aloita asentaminen katkaisemalla PlayStation 2 virta. Irrota sitten sen kaapelit ja ohjaimet ja poista PlayStation 2 Memory Card muistikortit. Tutustu verkkosovittimeen ja sen osiin. Verkkosovittimen edessä on Ethernet-kaapelin liitin ja 2 kiinnitysruuvia. Sovittimen takana on konsoliliitäntä, jota suojaa läpinäkymätön muovisuojus. Poista suojus. Irrota PlayStation 2 takana olevan laajennuspaikan kansi. Aseta verkkosovitin laajennuspaikkaan ja varmista, että sovittimen takana oleva konsoliliitäntä tulee konsolin laajennusväylän liitännän kohdalle. Kiristä kiinnitysruuveja kolikolla, mutta varo kiertämästä niitä liian tiukalle. Älä yritä kytkeä verkkosovitinta tavalliseen puhelinlinjaan, sillä se saattaisi vahingoittaa konsolia. Konsolin voi kytkeä laajakaistaverkkoon usealla tavalla. Suora yhteyskaapeli tai ADSL-modeemiin on yksinkertaisin tapa, ja tämä video keskittyykin sen esittämiseen. Jos kuitenkin haluat jakaa laajakaistayhteyden tietokoneen tai muun laitteen kanssa, valitse yhteystavaksi reititin yhteys tai internetyhteyden jakaminen Windows-järjestelmässä. Näistä yhteystavoista on lisätietoja reititin yhteyttä ja internetyhteyden jakamista käsittelevissä oppaissa. Kytke verkkosovittimen Ethernet-liitin, kaapeli tai ADSL-modeemin Ethernet Out-porttiin. Useimpien modeemien kanssa käytetään tavallisia Ethernet-kaapeleita, mutta joidenkin mallien kanssa tarvitaan Ethernet-ristikytkentäkaapeli. Katso tarkemmat tiedot modeemin käyttöohjeesta. Aseta konsolin Memory Card paikkaan 1 PlayStation 2 Memory Card muistikortti, jossa on vähintään 94 kilotavua tilaa verkkoasetustiedoston tallentamiseen, sekä ylimääräiset 20 kilotavua, jos haluat tallentaa verkkoyhteyslevyn asetukset. Kytke sitten kaapelit ja ohjaimet uudelleen. Kun kytkennät ovat valmiit, voit käynnistää konsolin ja asettaa verkkoyhteyslevyn uudelleen levyasemaan. Määritä PlayStation 2-konsolin laajakaistayhteyden asetukset noudattamalla muodosta yhteysvalikon asetukset kohdan ohjeita. Tarkempia tietoja on verkkosovittimen käyttöohjeessa. Sieltä löydät myös alueesi asiakastukipalvelun puhelinnumeron, josta voit saada lisäapua. Tervetuloa